No niin, tosiaan tullut kyselyä sen verran tästä YouTube-kanavasta, että pakko kai semmonen nyt tähän väliin tehdä. Ja tosiaan, tässä on vakio imukaala ja tuovittaa pois. Niin tää menee tähän aivan mainiosti. No ja tuo mahtuu vielä tankinkin alle oikein hyvin. Että. Sitten tosiaan tästä näkee, että tää ei virtaa kunnolla. Saa vettää joka suuntaan pois kaiken neljän tästä ja sitten noille läpillekin silleen sopivaksi tämä. Joo, eiköhän aleta tyystä. No niin, ja ihan ensimmäisenä me revätään tästä nippa, mikä tää nyt onkaan tuo alipainen nippa pois. Näkyyköhän tuossa nyt mitään ja sen jyrsitään nyt ihan kokonaan tuosta pois, että ei tuu ikinä enää eteen ja siinä se on. Joo, sitten. Nyt kun tuo on otettu pois, niin pitää vetää tää imukaula semmoisen virtaavaksi. Eli kaikki esteet pois. Ja tuosta näkee, niin tuossakin näkyy jo tommonen, mikä lähtee leviämään. Niin se pitää ottaa pois ja kaikki. Pitää tehdä suora tästä. Ja tosiaan remeilillä vähän. Se on valmis. Tohon vielä klemmari. Nyt vaan sovitin, että menneehän se sisään. Aika nätisti istuu tuonne, kun lukenut, että porukalla ei menisi nuo PVK:t kuulemma helposti sisään, että tuo ottaa tielle ja kaikkea, mutta aika hyvin meni. Ja vaijarinkin saa hyvin, niin huhhuh. Nyt on seuraava aamu. Siellä on kaasari kiinni. Tuon pensahana auki. Sinne virtas nyt kaikki tuo kookammin, pitäisi olla täynnä. Tähän joku parempi ilmanputsari. Tuo nyt on ensimmäiset veot, että tuonne ei lennä paskaa tältä renkaasta. Ihan hyvä. Ihan hyvä tullut. Okei. Joo, kiitoksia katsoitte video. Seuraava video tulee varmaan aika pian. Tulee tosiaan toinen kokeilupytty. Tuli kyllä aika lirukahvi, voi Tulee toinen pytty. Se ei ole motovorse, eli sen pitäisi olla vakiona parempi. Mä kokkeilen sitä silleen, että mä vedän samanlaisen pakoaikan. Ja sitten pitää huuhtelut vakiona siitä pytystä. Eli mä nyt selvitän, että minkälainen ero noilla huuhteluilla on, kun niistä on nyt jonkun verran lukenut sitä teoriaa, että isot huuhtelut voi haitata. Korkea-asteiset huuhtelut voi haitata enemmän mitä niistä on hyötyä. Pitää nyt todeta se itse ennen kuin alaa sanomaan, että se on totta, mutta näin lukkiin, niin näin kokeilla. Se on moro. Muista tilata ja tykätä ja kaikki.